Kummat tulevat sieltä. Ja kova jarrutus Salolla tuossa ennen tuota varikkoviivaa. Saa nähdä, tuliko siinä liian luja vauhti päällä tuon. Ja nyt menee mielenkiintoiseksi, kumpi heistä selviää nopeammin radalle. Tehkää hyvää työtä Salon eteen. Hyvin meni! Hyvin meni! Ja kansa ulvoo! Salo tulee sieltä ja tulee hienosti kilpailu mukaan. Ja kaukana takana David Kuhdan.